Toiskan terapeuttinen talli on Suomen ensimmäinen täysin sosiaali- ja terveyspalveluiden tuottamiseen erikoistunut ammatillinen hevostalli. Uskomme, että hyvinvoivat ammattilaiset sekä eläimet tuottavat vaikuttavaa hyvinvointia ympärilleen. Sosiaali- ja terveysalan ammattilaisilla voi olla haasteita löytää sopivia toiminnallisia kuntoutuspalveluja, jotka vastaavat julkisen sektorin asiakastarpeita. Erilaisia palveluntarjoajia on paljon ja tiedon hajanaisuus tai sen puute voivat vaikeuttaa päätöksentekoa sote-hankinnoissa. Siksi olemme kehittäneet Sote-talli-laatukonseptin vastaamaan tähän haasteeseen. Sote-talli-konsepti pyrkii määrittelemään selkeät laatukriteerit hevosavusteisille sosiaali- ja terveyspalveluille. Tämä mahdollistaa sen, että sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset voivat tehdä tietoon perustuvia päätöksiä palvelujen hankinnassa. Sote-talli-laatukriteerit täyttävät hevostallit ja niiden palvelut ovat ennalta validoituja tuoden helpotusta, nopeutta ja varmuutta sote-hankintoihin. Sote-tallin 4 pääkriteeriä ovat: moniammatillinen ja kokenut hevos- ja sote-alan asiantuntijatiimi. Kuntouttavaan työhön soveltuvat, siihen koulutetut, hyvinvoivat ja turvalliset hevoset. Hyvinvointityöhön soveltuva, esteettinen ja turvallinen toimintaympäristö sekä osallistujan tavoitteisiin suunniteltu ja dokumentoitu palveluprosessi, jota säännöllisesti arvioidaan. Sote-tallia johdetaan vastuullisesti ja toimintaa kehitetään edelleen kaikissa näissä teemoissa. Sote-talli on merkki laadusta, turvallisuudesta ja vastuullisuudesta. Se tuo laadukkaat hevosavusteiset kuntouttavat palvelut niitä tarvitsevien ja hankkivien tietoisuuteen. Yhteistyöllä ja avoimella kommunikoinnilla voimme kehittää palvelujamme edelleen kohtaamaan aina vain paremmin julkisen puolen tulevaisuuden asiakastarpeita.